Kirjeitä on hauska saada. On hauska saada. Ainakin silloin tällöin. Muumilaaksossa on jokseenkin harvinaista saada. Posteljooni on panomies. Ai toi on se panomies. Posteljooni on laatikko. Auttakaa! Saas suksessos sissaas saatana. Hoi! Huusitko sinä? Alhaatko se huuat mulle? Teille on kirje! Hän putoaa! Nyt hän tulee! Hän putoaa! Nyt hän tulee! Hän putoaa! Nyt hän tulee! Hän putoaa! Pukkaanko liikkeelle? Pukkaa. Näin sitä mennään. Jos ette kerro kenellekään, näytän teille erikoisen jutun. Mikä se on? Lapin kultakalja.